Voit käyttää Omatila-profiiliasi sosiaalisen median työkaluna julkaisujärjestelmänä seuraavasti. Kirjoita haluamasi viesti ja lisää vaikkapa valokuva viestiisi. Tämän jälkeen valitse julkisuus. Mikäli valitset julkisuusasetuksista koko maailma, tarkoittaa se sitä, että kuka tahansa internetkäyttäjä voi lukea kirjoittamasi viesti. Voit lisätä julkisuusasetuksiin erilaisia ryhmiä ja henkilöitä seuraavasti. Valitse profiilistasi yhteydet, lisää henkilöitä, etsit käyttäjiä heidän nimellään, löydettyäsi haluamasi henkilön, klikkaa hänen profiilinsa kohdalta yhdistä. Voit antaa uuden listan otsikon. Otsikko voi olla vaikka luokkakaverini ja tallenna muutokset. Nyt luodessasi profiiliin uuden merkinnän voit lähettää viestin vaikka luokkakavereillesi sillä tavalla, että kukaan muu ei kyseistä viestiä pääse näkemään. Mikäli haluat seurata kaverisi ja ystäväsi julkaisuita Perannet-palvelussa, klikkaa yhteydet, hae henkilö, tilaa hänet, valitse tilaa tämä kohde ja tallenna. Nyt kun ystäväsi kirjoittaa merkinnän omaan profiiliinsa ja valitsee sopivan julkisuuden ja tallentaa viestin, saat sinä pienen punaisen laatikon oman profiilisi yläreunaan, josta klikkaamalla näet ilmoitukset, jotka olet tilannut. Tässä tapauksessa ystäväsi kommentin Omatila-profiilissa.